No niin. Kuinka voit tehdä tuo? Mutta Maria, eihän minä voinut kieltää itselleen tätä. Se tuntuu niin hienolta, kun sanot tätä. Kuinka törppä päivittelee lepopäivän rattoa? Maria! Mutta Jurgus, enhän minä voinut tätä tajuta. Miksi ette? Minä olen sanonut teille monta kertaa. Täysin rakkauteni teihin on liian suuri. Koulutettu tukahduttamaan rikollinen aine. Hänen rakkautensa on suurta minua kohtaan. Kato tänne kameraan. Hänen asemansa on uli. Rakkaani, miksi te teitte minun tänne? Mutta Jurgus, en koskaan olisi arvannut, että voisitte. Maria! Por qué? Niin, Maria! Miksi teitte tämän minulle? En kestä tätä. Minun on pyörtävä maa. Värnämäellä on tapahtunut nyt 7 pankkiryöstöä, jotka kaikki kaupungon pohjassa. Marie! Marie! Harrastitteko te houreutta toisen miehen kanssa?